Mä olen työskennellyt Pirkanmaan pelastuslaitoksella 12 vuoden ajan palomies-sairaankuljettajan, paloesimiehen ja palomestarin tehtävissä. Tällä hetkellä työskentelen aluepalomestarina Pohjois-Pirkanmaalla ja vastuukuntinani on Ruovesi, Mänttä-Vilppula, Virrat sekä Kihniö. Tehtäviini sisältyy myös palomestarin kotipäivystys, jolloin me nyt voidaan päivystysvuoroni aikana hälyttää suurten tai päällekkäisten onnettomuuksien aikana pelastustehtäviin. Me saadaan Pohjois-Pirkanmaalla nauttia kaunista järvimaisemista, mutta se edellyttää myös varautumista vesipelastustehtäviin. Tällä alueella kaikilta paloasemilta löytyykin myös siirrettävää venekalustoa. Tämä mun vastuualueeni on maantieteellisesti aika laaja ja paloasemien väliset etäisyydet voi olla pitkiä. Se joudutaan huomioimaan tietysti suunnittelussa, mutta myös siellä pelastustehtävillä, jotta me saadaan aina se kaikista tarkoituksenmukaisin lähin yksikkö mahdollisimman nopeasti sinne